Terve. Ollaan täällä taas Innsbruckissa. Keskiviikkona jouluaattona. Mutters oli hieno pieni kylä, varmasti paljon. Otetaan sieltä vielä kuvia, mutta hotelli oli oikein mukava, kaikki on oikein mukavaa. Nyt ollaan taas täällä joulutorilla. Jouluaattona, täällä on hieno meininki. Paljon isokokoisia nukkeja ympäriinsä. Käännypä nyt, me otetaan se nukke siitä. Hienoa, me ostettiin kassit täyteen ruokaa ja mennään syömään sinne hotellille. Jouluateria myös tänään. Katsellaan miten käy. Hyvä.